No niin, sitä ollaan nyt sitten Italiassa. Aika lähellä Triesteä. Eilinen ilta olikin aikamoista ajamista tuosta Slovenian lävitse. Ljubljanat ja muut tällaiset isot kaupungit ja sen vähän sivuun. Ja nyt ollaan tosiaan Triesten lähellä ja täällä on kaiken näköistä hienoa. Ollaan näköjään tuollainen kirkon tapainen ihan huipulla. Ja se täytyy tietysti sanoa noista maisemista, että eilen tultiin aikamoista tietä tuolla, mikä meni ihan noissa vuorten tuolla ylhäällä ja kiemurteli sitten alas. Ja nyt ollaan sitten merenrannalla. Täällähän on kaikenlaista meriliikennettä. Siellä on joku isompi rahtilaiva. Siellä on jotain pienempää, mutta sitten täällä on tämmönen erikoinen luksusjahti ja tästä löydettiin tietoa, että tämä on niin kuin jonkun paikallisen miljonöörin 600 miljoonan euron alus, että joilla on täällä ylimääräistä rahaa. Ja siellä näkyy sitten läheistä kaupunkia ja Mr. Vesa. Tästähän se matka sitten jatkuu. Ajellaan nyt tätä Adrianmeren rantaa pitkin. Katsotaan mitä täältä löytyy.